Jos olet yhdenkin palan pizzaa vielä, sulla ei ole enää TV-töitä. Sen takia mä oon siirtynyt ohjaamaan. Kato nyt mun maha. Mä tuun tosi mielellään silittää sun mirriä milloin vaan. Herranjestas. Mikä sä naurat? Se, että mä en ole tyytyväinen mun kehoon, se on sun mielestä hauskaa. Kasaa itses nyt. Hirveet kattoo tommosta, että ihminen murenee siihen silmään. Roope Salminen Show. Alkaa maanantaina 9:00 Subilla. Tsekkaa jakso ennakkoon MTV-katsomusta.